78. 78. Pridjevi 1. Adjektiiveja 1. Stara žena. Vanha nainen. Debela žena. Lihava nainen. Radoznala žena. Utelias nainen. Nov auto. Uusi auto. Brz auto. Nopea auto. Udoban auto. Mukava auto. Plava haljina. Sininen mekko. Crvena haljina. Punainen mekko. Zelena haljina. Vihreä mekko. Crna torba. Musta laukku. Smeđa torba. Ruskea laukku. Bijela torba. Valkoinen laukku. Fini ljudi. Mukavia ihmisiä. Pristojni ljudi. Kohteliaita ihmisiä. Zanimljivi ljudi. Kiinnostavia ihmisiä. Draga djeca. Kilttejä lapsia. Bezobrazna djeca. Röyhkeitä lapsia. Dobra djeca. Reippaita lapsia.